mulla on tullut nyt jo vähän takaisin, tai siis niin, liha takaisin, ettei se ole enää. Silloin oli kaikki lihaa. Mä tein aamussa, se olisi tosi hyvästi. Itse olisi Tiidalle voinut sanoa, että en tarvii lähteä enää ajaa suuntaan. Mitä on sellaista? En mä oikein ymmärrä, kun se... Oisko se kääntänyt kelloa väärään suuntaan? Siis joo, toi Outi oli jutellut sen kanssa, niin se oli vissiin, että ei ollut jotain kellon kanssa. Niin oli siinä, mutta kun ei ole vieläkään, niin siis kello oli... Se oli Ylöjärvellä silloin, kun se oli Outin kanssa puhunut. Niin se oli silloin, kun mä lähdin Väinöön hakemaan. Mut se oli Ylöjärvellä jo silloin. Niin, mutta kyllä se kohta pitäisi olla täällä ihan just. Niin siis se on laittanut 10.50. Niin, että hän lähti. Niin, että katoin kellon Niin, vähän. Niin, Herrannasta. niin. Niin, taas joka tapauksessa varmaan myöhässä, mutta siis se, että... Mutta se on 12 aika lailla. Joo. No. Ei, mä ajattelin vaan, että... Onko se mennyt ohi? No ehkä se halusi vaan lähteä, mutta nyt vaan harmittaa, että kun se kerkee tuolla paljon. Sitten tietysti mitä pullia on, että Niin. on luvannut, niin hän... Menisin kommentoida, että ei meillä nyt muuta. Joo, se sanoo. Niin. Joo, pärjätään vähemmälläkin, kiitos. Sitten mä menisin, että no se on hyvä, että on paljon, koska nyt on lounasaika, mulla on ainakin ihan jäätävän nälkä. Joo, mä ajattelin kanssa käy näiden jälkeen, sitten olisiko jo syömässä matkalla. Niin et saa monta pullaa. Niin. Toivottavasti sulla on ne 100 mukaan. Kaikki. Joo, niin on laskenut sieltä, että monta meitä on. On, ja sitten... Joo. Mulla on tässä onnitellut vähän jotain suupi. Ai jaa, pitääkö jakoa? Voidaan laittaa. Jos ei ole pienempiä. Yksin toisessa lopussa on vielä metsäpatteja. Joo. Mulla on yksi semmonen vauvapuura mukana, minkä mä kyllä itsekään varmaan vedän sit ite yksikseen. Hirveän nälkästä. Ja tuolla on kyllä semmonen liha, semmonen lohiateria, kylläkin koiria, mutta eikä sekin mene ihan hyvin menemään. Helposti. Mä muistan, kun Väinö aina nakeilla, niin mulla on noita siis Veetin aksanakkeja noissa kalkkunoissa. Muistan, että jonkun istuttiin tuossa konepelleillä ja murruttiin niitä. Mä oon kanssa jostain metsäjäljellä, niin... Joo. Mulla koiraa palkkaa. No muuten mitä te kalkkunalla siitä, missä on vaan Joo, se on hauska, kun ei tuu ite silleen niin paljon välillä niinku syö. Mutta ei oo tullut silleen syötyä, niin sit just kun Veetillä, sit ne on tosi hyvä, kun siinä on sellainen pallo, missä on karvat, että se saa jahdata ja avata. Joo. Ja sit saa sen sieltä, niin tuntuu kelpaavan vuodesta toiseen hänelle oikein hyvin. Se saa sit pilkottua hyvin ja se, että se ei oo oikeesti ihan superrasvainen. Joo, mulla on saussia vähän enemmän järkeä. Mulla on paketillinen noita lihapullia tuolla, että niistä saadaan kyllä erinäköisiä kyllä, pulla-aterioita. kyllä. Ne on ihan oikeita ihmisten lihapullia, gluteenittomia vielä, niin käy kaikille. Joo, eikö mikä se oli se, minkä sä katsoit, että on se lounaspaikka? Tuossa toi teitupa tuossa ihan tien toisella puolella, vähän matkaa eteenpäin. Okay. Ton mäen yli tonne. Mä mietin, että oliko se joku, onko me joskus käyty siinä, mikä oli tossa se ennen sitä kylpylää? Se missä on se 60 rajoitus. Niin siinä on. Mut tossa on tosiaan lounasta. Pankki vähän enemmän kuin jälkeen. Se oli